Hei, tervetuloa uuden videon pariin. Istutaan tällä hetkellä mun sohvalla ja mä katon 1-1 pressiä. Siellä on Satu Setä ja mun kollegani Bigi istuu punaisessa hupparissa tuossa Roni Truun kanssa. Täytyy sanoa, että aika jännittävä tapahtuma. Jos verrataan niin kuin muihin kamppailutapahtumiin, mitä Suomessa on ollut, Ice Cage nyt tietysti isoimmassa nosteessa, mikä on ehkä mennyt sillä, että Ice Cageissa on niin kuin sanotaan leijonan osa otteluista on kilpailullisesti kovia matseja ja sitten siellä on muutama someottelu ollut joukossa. Ja nyt tää Ronin ja iso juttui poikien vetämä 1vs1, niin tää on sitten niinku ihan täysin eri profiilin tapahtuma. Eli täällä on ikään kuin pelkkiä tämmöisiä kautta meemiotteluita. Et kyllä täytyy sanoa, että jännittää Bigin puolesta, että mitä tosta tulee. Että onhan se hahmo, jonka kaikki haluaa varmasti nähdä. Mä melkein sanoisin, että Bigi on ehkä niinku Suomi TikTokin hauskin äijä tällä hetkellä, niin se on varmasti näin. Mut mun päivä silleen, että tämän videon idis on, että pääsette messiin katsomaan mun yksityistreenejä. Eli mennään Helsingin GB-gymille, missä mä treenaan normaalistikin ja mun valmentaja, ammattilaisvapaa-ottelija Markus Rytöhonka tulee vetämään mulle privatreenit sinne. Alun perin oli idea, että Osku Toikonniemi, kaveri jonka kanssa mä oon treenannut noissa privatreeneissä, olisi tullut kans messiin, mutta Oskulla oli tänään joku toinen juttu, että on estynyt tulemaan, niin me vedetään Markuksen kanssa sitten kahdestaan. Mutta varmasti hyvä setti. Makella on semmonen, mä sanoisin, että hyvin erilainen tapa vetää niinku treenejä, että se lähtee kaikki semmoisesta hyvin kokonaisvaltaisesta niinku vapaa-otteluajattelusta, että ei vedetä erikseen pystyy tai painia tai mattotyöskentelyä, vaan kaikki tähtää koko ajan semmoiseen niinku nimenomaan, että kaikki on vapaa-ottelua. Ei muuta kuin tervetuloa messiin katsomaan, mitä tapahtuu. Oli ensimmäinen aamu tänä vuonna, kun jouduin raaputtaa noita ikkunoita, ja se on semmonen juttu, mitä mä niinku oikeesti vihaan tehdä. Mulla on Webasta tässä autossa ja mä käytän sitä niinku oikeesti tosi aktiivisesti, mut tänään se nyt vaan unohti laittaa, kun kuvailtiin tosi kaikkea muuta. Niin oli silleen niinku, sai saman tien kiukun päälle, että joutui raaputtaa ikkunoita. Mä olin eilen siis hierojalla käymässä. Ja se hieroja vaan totesi, että mulla on niinku forkut kyllä todella jumissa. Ja mä pystyn niinku saman tien tunnistamaan, mistä se on. Et se on vaan siitä, että ei niinku, tiedätkö, kädet ei pysy rentona, vaan tulee kauheasti puristettua vielä. Et toivotaan, että se jossain vaiheessa se rentous alkaa löytymään. Täällä on joku tiettyjen pätkä. Mä olisin ehkä halunnut tuohon jotain, mutta en viittinyt. Ei haittaa, joko tekee sen sun puolet sinne kommenttikenttään, koska mä tiedän saman tien, mistä on kyse. Mutta se oli molemmat forkut, se ei ollut pelkästään oikea käsi. Hei, sen verran... Niin kun mun pitää mennä edelle nyt, kun sulla on se kamera. niin. Sen kun lyödään varjolle, mistä me kätään? Joo. Et tulee tietysti toteutua niinku siihen, että on ne työkalut, millä sit ollaan tuolla. Joo. Onko sulla vaparihanskat mulle? Mulla? Niin. Ei, vois antaa vaihtaa. Kivasti aukeaa niinku käsi. Välillä ei mennä saada sormia. Ota vähän jälkeen. No vielä, joo. Terveenä pysyminen on varmaan yksi isompia. Se on varmaan yksi niinku kovempia juttuja. Joo. Kyllä mä oon melkein joka päivä yrittänyt tässä vetää, et eilen Make käski mut huilimaan, kun alkoi unessa näkyy. Se on semmonen niinku eka, missä mulla näkyy se unirasitus, että jos mä alan heräilee kesken yötä, niin sit huomaa, että sit pitää huilata. Millä voit just, että pysähdyt ja lämmität niin kuin tästä
tämän lähiottelun. Sitten sulla on nyt hyvin toi niin pitkä etäisyys. Sitten lähdet lämmittää jalkoja pikkuhiljaa, eikä potkita alas. Katot aina hyvän asennon. Nyt kiinnitä siihen huomioon, ettei kävisi ainakaan tää. Joo, että sä oot mieluummin niin tässä keskellä. Ja sitten se toinen juttu oli, mihin keskityy. No nyt se ei varmaan tule tässä varjossa, mutta sulla kävi se, että sulla lähtee leviämään tää. Ja sit sä potkaset niin kuin. Joo. Mut mä huutelen tässä, että sä välttämättä itse huomaa, jos se menee. Mä veikkaan, että se ei tässä varjossa mene. Mut ihan lähdet lämmittää samalla tavalla. Mietit kaikki suunnat. Nyt sä olit äsken melkein koko ajan vaan tonne peiliin päin. Joo. Niin noin 360 kokonaan mietit sen. Rentouta vähän olkapäitä. Noin. Heti parempi olemus. Noin. Hyvä. Tossa noin sul kävi äsken se just, että se meni leveäksi. Mut hyvä, että sä huomasit itse. Niko on kohta valmis, sulla on sparrit. Mitä äijä, kiva nähdä pitkästä aikaa. Ja onneksi olkoon myllyistä. Hieno katsella äijän tekemistä. Jossain vaiheessa lämmittää, nyt se on hyvin lämmittänyt niin tänä, tai lämmitä tätä. Joo. Toi, Joo. Lähiottelu. Hyvän näköistä. Jes, hyvä, otetaan aika siihen. Kato varjossakin kombojen jälkeen, niin, että sinne tulee jabi ulos tai käsi tai jotain. Joo. Nyt sulla ei tule mitään sinne. Niin. Mutta ainakin se pää on pois linjalta, että siellä on heti niin kun, liike. Yes. Eli merkistä ja pitää sisältää potku myös. Joo. Eli joku lyöntiyhdistelmä, potku ja sitten jatkuu niinku rentona, Joo. normina. Jes, mene. Hep! Jes, hyvä, just toi. Hep! Hep! Kelpaa. Hep! Hyvä. Hep! Hyvä.
Tehdään tätä viivaa pitkin se syvyyssuunnassa ja sitten vähän niitä drillataan häkkiä vasten se tuplasuunnan vaihto tai sitä sivuliikettä, koska se on niinku se millä alright. Mä liikutan vaikka ensimmäiseksi. Eli tää. Vaihda mieluummin, kun sä teet ton puolen vaihdon, sä teet näin. Vaihda nämä jalat näin. Se on paljon, joo. Ton näkee, tohon on helppo potkasta, kun sä vaihdat, tai helpompi, kun sä vaihdat sen. Niin. Hyvä. Edelleen tehdään Niin teet. Mä just mietin, että sä kävelet. Mä en ole ollenkaan ottelua asennossa. Mieti, että sä kävelet edes takas. Eteen ja taakse. Silloin sä saat sinne niinku tän. Sulla on paljon nopeammat. Tiedätkö? Jes. Otetaan paussi. Jes, sun vuoro liikuttaa. Mut muuten se reaktio on hyvä. Sul toimii jalat kuitenkin. Hieno kusetus. Hieno. Jes, hyvä. Tässä on sama homma, sä oot pelkästään otteluasennosta. Jes, just noin. Mä voin olla vaikka helpompi, mutta mieti se kävelynä. Jes, ja sit sama, vähän enemmän. Joko roikotat niitä täällä ihan alhaalla nyt, ei oo väliä. Välillä voit just mittailla, tai sitten tässä edessä, mutta... Noin, hyvä. Se on mulla heti paljon vaikeampi lukea niin kuin tää näin. Just. Jes, vaihtaa lennosta. Ja nyt mä en tiedä, että onko se potkasemassa myöskään, niin kun, kun toi lantio liikkuu noin, niin mulla tulee heti paljon enemmän asioita, mitä mun pitää ajatella. Jes, hyvä. Hitto, nyt sä hiffasit. Niin kun, koska se on välillä se on tosi helppo lukea, kun sä esimerkiksi meet näin eteenpäin. Et sit se olisi että siellä on näitä suuntia. Huijauksia. Joo. Ja just tossa noin niin noi jalat, että nyt kun ne liikkuu näin, niin sit siellä on niin pienillä lantion eleillä, niin mulla on taas potkut, mitä mä mietin. Nyt siellä on lyönnit potkut, sit kohta siellä on alasvienti, niin se syö sitä. Otetaan vielä yksi tätä, kun se rupesi sujuu niin hyvin. Yksi nopea. Joo. Ja vaihto. Jes, hyvä. Hyvä.
Ja hyvä ratkaisu tossa noin, kun huomasit, että et kerkee, niin otit tänne näin. Joo. Se on loppupeleissä aina sun ratkaisu, vaikka mä mitä huudan tai neuvon, niin mä en tiedä miltä susta tuntuu ja miten loppu saat tai mihin sä pystyt reagoimaan. Joo. Hei! Hyvä! Ohoho! Aika, hyvä, tosi hyvä. Ihan vitsi, niin tukas. Sitten kun se valuu tänne näin, niin tätä mitä mä haluaisin, että sä pelaat siellä liikkeellä. Ja jos mä teen niin kuin sä oot nyt minä, niin mä tuun täältä aluksi vaikka tänne. Ja just näin. Tällä idealla. Joo. Ja aluksi ihan iisisti heittelet jabeja yksittäisiä, potkut messissä ja sit kun tuntuu, että vois rupea räjähtelemään, niin sit sieltä voi tulla useampikin. Mutta aloita yksinkertaisista jutuista. Ja mä annan pientä muikkaria, jos sä jäät tuohon liian lähelle. Ja myös se, että se etäisyys on sieltä pistoetäisyydeltä, niin mä haluan, että se on just tää. Me ei yletä potkulla, mutta sit taas tää on ihan liian kaukana. Tässä ei ole stressiä ollenkaan. Ja sä joudut tekemään, sun on pakko tulla lähemmäs. Et oo senkaan tarkkana, mä huutelen kanssa. Joo. Ja kumpi liikuttaa? Minä? Mä liikun periaatteessa vaan näin. Joo. Oman akselin ympäri. Joo. Eli sä oot niinku, mä en nyt prässää tai mitään, niin sä pääset niinku tän jumppaa. Joo. Joo. Yes. Oli liian leveä äsken. Asento siinä potkus huomasit varmaan. Hyvä. Nyt se on aika hyvin se etäisyys sulla. Tarkkana joka kerta nyt kun sä lähdet tekemään jotain, niin sun kädet on muuta aika hyvin rentona tässä, mutta sä niinku levität niitä ja otat semmosen hyökkäysasennon. Niinku. Sen näkee tosi selkeästi. Menee vielä. Noin. Yes. Hyvä. Nyt iso muutos. Nyt ne tulee paljon rennommin kaikki. Kaikki ei pidä olla tappoiskuja, vaan just välillä heität, välillä mallaat semmosen kovemman just.
Jes, aika. Hyvä Niko. Just, hieno, upea. Just noin, no, nyt on heti paljon vaikeampi. Just, yes. Hieno. Just noin. Nyt se on kiva näin, nyt sä pidät hauskaa. Nyt sillä on ihan eri rytmi tässä hommassa. Hieno. Hieno. Nyt menee tosi hyvin. Yes, hyvä. Täydellinen erä. Levi asento pikkasen. Hieno! Hyvä, hyvä, hyvä. Joka vähän pystyssä. Hieno! Se oli upea hämäys. Meni ihan täydellisesti. Harkana, sä valut pikkasen liian lähelle tuon potkuun. Hieno! Jes, jätetään siihen. Upea, upea. Hyvä.
Hieno. Hyvä! Hyvä! Hyvä Niko! Tää on kyllä tosi vaikea toi tommonen. Aivan niin arvaamaton tyyli. Joo, se on se, että mä niinku... Se on just se niinku, että sitä on vaikea, mutta siinä ei oo rytmiä. Se on tosi vaikea lukea. Eikä se vielä painetaan, sen ei ole tarkoitus, että sun pitää olla samanlainen. Mutta että se ei ole vaan niinku tää, koska tää on paljon helpompi. Et senkin, että vaihtaa välillä tän vaikka niinku. Ja sit mennään takas siihen. Joo. Ihan vaan lentoon kaikki. Olla melkein kädet tällä alla. Tässäkin mietin koko ajan sen vihun siihen, vaikka heittelet rennosti, mutta silti vihu ei telepahtaa kuitenkaan. Otteluhan otellaan 7-7. Mä oon tällä hetkellä vähän yli, mä en itse asiassa tiedä paljon mä tällä hetkellä ihan tarkalleen painan, mutta ei, tässähän pitää alkaa syömään. Mä oon 2 kiloa yli.
2 kiloa yli. Ensi viikonloppu saa ottaa karkkipäivä. Tää on oikein hyvä. Joo, kuten näette, niin mähän treenaan entisten UFC-ottelijoiden ja tulevien UFC-ottelijoiden kanssa. Anton Kuivasen kautta otettiin alkuun ja nyt Rasmus Vauhkosen kautta, ei vaan. Me osuttiin samaan aikaan Rasmuksen kanssa salille, kun se oli vetämässä tässä aamutreenejä. Mä tiedän, kuka sä oot ja mä uskon suhun hirveästi, mutta kerro mun yleisölle lyhyesti, että kuka sä oot ja mitä sä teet. No mä oon Rasmus Vauhkonen ja 20-vuotias vapaa-ottelija. Niin, no siinäpä ainakin tälle lyhykäisyydessään, niin et kuka mä en mä periaatteessa muut tee, vapaa-ottelee ja niin. Se jotenkin semmoinen niin kuin pieni suomalainen nöyryys, mutta siis mä tiedän sen verran, että sä oot vapaa-ottelun 4-kertainen Suomen mestari amatööreissä, ruskeavyö judoka, eiks niin? Sulla on judo Suomen mestaruuksia useampia, joo, ja otti just pro-debyyttinsä Hamara MMA:ssa, eka erän tyrmäysvoitto totta kai jostain kovasta Bernaco-läijästä, että ei tää ihan kukaan turha kundi tässä oo. Sulla on seuraava matsi tulossa, ketä vastaan sä ottelet ja missä? Mä oon tuolla Ice Skates 6, mikä on Tapanin päivänä, niin Kevin Niemistä vastaan. Kevin Nieminen on tämmönen porvoolainen, mun käsittääkseni hän on tämmönen niin kuin kova pystyukko, joka on myös sun vahvuus. Mitä sä meinaat tossa matsissa tehdä? No silleen tuttuun tapaan tyrmätä ekassa erässä, et ei se päättyy niin kuin kaikki muutkin matsit. Eka erän tyrmäys olisi kyllä niin kuin siisti. Koet sä, että tuohon sun ekaan pro-matsiin verrattuna, niin minkä tasoinen ottelija Kevin on? Nouseeko taso vai ollaanko samassa vai laskeeko? Kyllä mä uskon, että se niinku vähän nousee. Et Kevin on kuitenkin vapaa-ottelija, että mun vastustaja ei ollut otellut vapaa-ottelussa kuin jotain amatöörimatseja. Että Kevinillä on kuitenkin, mitä silloin olisi, joku 10 vuoden tausta vapaa-ottelusta. Et on se kuitenkin paljon parempi vapaa-ottelija. Et kyllä mä sanoin, että taso niinku nousee tuohon matsiin. Joo, ja se on niin kuin hyväkin, että ehkä mitä jengi ei välttämättä tiedä, niin jos mietitään nyrkkeilyä, niin nyrkkeilyssähän on tapana rakentaa niin kuin listoja silleen, että otellaan ekat 20 matsia niin kuin taksikuskeja ja leipureita vastaan, mutta vapaa-ottelussa menee aika nopeasti siihen, että yritetään löytää niin kuin jokaiseen matsiin ikään kuin tasainen vastustaja. Tuli saman tien mieleen toi Omar Tukarev kärsi ikävän tappion tuossa viikonloppuna Cage Warriorsin mestaruusmatsissa ja ihmiset alkoi olemaan silleen, että no nyt se ura on taputeltu. Niin vapaa-ottelussahan se ei mene silleen, että jos sä häviit jonkun kovan matsin, niin se ei tarkoita mitään, että noin huipputason vapaa-ottelijat, niin saattaa olla niinku... Jotka vähän niinku puhuu tollaista, niin ei tiedä lajista mitään. Niin. Ne on yleensä, ne ei tiedä lajista yhtään mitään. Niin, että vapaa-ottelu on kuitenkin silleen, että siinä ei ehkä niinkään mun mielestä niitä listoja kannata tuijottaa, että mitkä on numerot, vaan nimenomaan se, että ketä vastaan sä oot otellut. Ja sen takia mun mielestä on tosi hyvä, että sulle saadaan niinku tokaan matsiin heti kova vastustaja. Hei, ei mitään, kiitoksia Rasmus ja tsemppiä valmistautumiseen ja saattaa olla, että me ollaan kameran kanssa siellä. Kyllä. Kiitos. Tsemppiä, moro. Jes, hei, moni on kysellyt, että kuka mua valmentaa tähän mun tulevaan matsiin, ja mun valmentaja istuu tällä hetkellä mun vieressä, eli Markus Rytöhonka, ja saat itse kertoa, että kuka sä oot ja mitä sä teet? Joo, kiitti. Joo, tosiaan Markus Rytöhonka ja ex-ammattilaisvapaa-ottelija, ja Nikon kanssa tunnetaan tosiaan mitä 15 vuoden takaa ainakin, ja mä teen nuorisoduunia tämän valmennuksen lisäksi, että Gettogymillä väkivaltaduunia nuorten kanssa ja sitten mä jonkin verran valmennan, jotain yksittäisiä valmennusjuttuja on tullut, ja iso perhe, huusellaan lasten kanssa paljon, leikin isää välillä. No täytyy kyllä sanoa, että kun seurannut sun touhuun vieressä, niin se ei ole kyllä enää isän niin kuin leikkimistä, että siinä joutuu kyllä tekemään ihan tosissaan. Että monta skidiä sulla on? 4. Että kyllä se on silleen, että mun työpäivä tai meidän työpäivä alkaa 7 aamulla noin, kun lapset herää, ja sitten se loppuu 8 illalla, kun lapset menee nukkuun. Silleen niin kuin töitä riittää, sanotaan näin. Joo. Väkivaltaduunia Vantaan Gettogymillä. Kerrotko tästä vähän lisää? Joo, eli siis siellä on 13-29-vuotiaita lapsia ja nuoria, ja suurimmalla osalla on niin kuin väkivallan ongelmia, on jengiytymässä tai muuten ongelmia, päihdeongelmia tai jotain muuta. Että se on oli itselle, mä oon 4 vuotta jo tehnyt vähän erilaisia nuorisohommia, niin sitten kun oma ura loppui ja sitten siellä oli tuttuja kavereita tuolla Gettogymillä, niin se oli jotenkin luonnollinen paikka ottaa yhteyttä. Siellä saa myös valmentaa ja sitten omia taustojen takia niin on niin kuin nyt niin kuin
löytyy työkaluja, mitä käyttää tuommoisessa työssä, kun on joskus hölmöily vähän enemmänkin, niin nyt on niinku siihen työkalut. Niin. Joo, se on ihan siisti. Meistä mäkin olen pari kertaa käynyt pyörähtää siellä ja niitä innokkaita nuoria tulevia kamppailijoita siellä aina pyörii, niin niitä on tietysti ilo nähdä. Mitkä on sun meriitit vapaa-ottelijana? No 2011 samoissa skaboissa oltiin äijän kanssa, niin silloin tuli eka Suomen mestaruus ja sitten oikeastaan heti sen jälkeen mä siirryin ammattilaiseksi. Et silloinhan oli se tilanne, että ei ollut kuin jotain PM-kisoja tai jotain, ei ollut niin kuin tätä IMMAF kansainvälistä amatööri, niin kuin, miksi tätä nyt sanotaan, organisaatio, tai niin. Sitä ei ollut, niin sit aika nopeasti mun mielestä jengi silloin siirtyi ammattilaiseksi ja se oli jotenkin luonnollinen tapa. Mutta sitten mulla on 16 ammattilaismatsia, niistä 8 on voittoa ja 7 tappioa ja yksi tasuri. Niin. Mun mielestä mut on ränkätty parhaimmillaan niin Pohjoismaiden 5. Siinä on niin ne meritit. Olisi riittänyt niin paukut ja varmaan taidot pidemmällekin, mutta sitten tosiaan käsi sanoi itsensä irti tuossa vajaa pari vuotta sitten, niin sitten joutui. Ja niin mä olin päättänyt, että sitten kun kroppa ei kestä, niin sitten on aika tehdä muita juttuja ja onhan toi ollut perheellekin aika raffia, kun ei tästä niin kuin, nyt vasta jengi saa kunnon palkkoja täällä Suomessa, mutta tämä on ollut pelkkää persnettoa oikeastaan. Mutta en vaihtaisi mitään, on saanut elää omaa unelmaa, että on ollut kyllä hienoa ja nyt on niin kuin kunnia ja ilo olla messissä tässä äijän projektissa ja jotenkin tosi luonnollisesti myös kun tunnetaan, niin tuntuu välillä, että yksi örähdys riittää, niin äijä tajuu, että mitä toi gorilla tarkoittaa. Se on ollut kyllä semmoinen hyvä, kun tuossa vedetään hengästyneen noita treenejä. Äijä niin kuin sanoo jotain, sitten sulla jää lause kesken, ja sitten mä oon silleen, että tarkoitatko se tätä? Joo, ja sitten lähtee niin kuin eteenpäin. Minkälainen sä oot valmentajana? Tiukka, mutta sitten taas mä tykkään antaa, niin kuin oot huomannut, palautteen aina saman tien, tai kun mä näen, mä tykkään tosi paljon siitä, että pystyy valmentamaan sille ihan sivusta. Tänään treenattiin kimpassa, sekin on tosi kivaa, mutta ne tilanteet tietty näkee ihan eri tavalla. Mä tykkään siitä, että saadaan palaute heti, kun joku onnistuu, ja sitten myös välillä, ei aina, mutta välillä korjataan samalla. Ja sitten, niin. No mitä sä uskot nyt, kun sä oot, me ollaan treenattu siis silloin, kun mäkin olin joskus urheilija tai urheilijaksi haluava, niin sä tiedät, mikä mun tausta on. Mikä on sun näkemys siitä, että mikä on mun vahvuus niin kuin valmennettavana ja vapaa-ottelijana? No sunkaan just on niin kuin kiva, että ei tarvii hirveästi selittää, sä ymmärrät ja saat koppia tosi helposti, kun mä kerron jotain. Ja sitten ehkä just se, että kun ollaan samalta salilta alun perin, niin siellä on tiettyjä juttuja, mitä ollaan harjoiteltu jo 15 vuotta sitten. Mä veikkaan, että se helpottaa kans tosi paljon. Mikä sun toinen kysymys oli? En mä edes muista. Mikä on mun vahvuus vapaa-ottelijana? Mä veikkaan, että se on pääkoppa. Sulla on kuitenkin pitkä kamppailutausta ja sitten mä veikkaan kanssa, että kun sä oot tuolla leikkinyt sotaa, niin siellä tarvii olla myös tietynlainen lujuus ja kovuus ja niin kun, mä veikkaan, että se on se, että me saadaan susta tehoja irti ja saadaan vietyä sut aika syvään päätyyn ja että sä pystyt toimimaan siellä, niin mä luulen, että se on niin kuin se, että vaikka tulee koppia tai tulee epäonnistumisia matsin aikana, niin että niihin ei jäädä vellomaan, vaan sä pystyt kääntämään sen. Se on myös niin kuin tosi iso kamppailijassa, että monella saattaa katketa selkäranka. Niin kuin nähtiin, Teo on hyvä esimerkki, että otti kovan hyppypolven päähän, mutta ei luovuttanut siihen ja jäänyt selälleen esimerkiksi. Sitten se alkaa siitä se kuopan kaivaminen alaspäin, kun niin kuin luovuttaa tilanteen. Niin siinä ainakin yksi semmoinen iso juttu, missä mä luulen, että äijä vie pidemmän korren. Ja toi oli itse asiassa hyvä nosto, eli Teo Kolehmainen otteli Simone Mannoa vastaan Hamara MMA-tapahtumassa, ja moni ehkä antoi kritiikkiä siitä, että no mitäs se nyt tolleen putos, mutta mun mielestä se oli ehkä niinku hyvä osoitus siitä, että
kuinka hyvä vapaaottelija Teo Kolehmainen on, koska nimenomaan se otti tosi kovan iskun päähän, putosi siitä selkeästi, mutta siinä meni varmaan niin kuin, joku sekunnin kymmenys, niin se oli jo jaloissa kiinni, otti hetken aikaa itselleen rauhassa aikaa ja sen jälkeen takoi vielä näyttävän keskeytysvoiton siihen loppuun. Kysellään tämmöisiä niin show-kysymyksiä muutama, koska mä en ole ikinä näitä sulta kysellyt, enkä mä oikeastaan tiedä näihin vastauksiin, mutta kuka on sun mielestä tällä hetkellä maailman paras vapaaottelija? Tämä on vaikea. Me just puhuttiin, mä veikkaan, että se on niin kuin Topuria tai Makhachev. Joo, mä oon kans vähän niin kuin, mun mielestä on aika selkeä, että vaihtoehtoja on oikeastaan 3, että se on Topuria, Makhachev tai sitten Merab Dvalishvili. Ja ne on mun mielestä, ne taitaa olla ihan virallisestikin ränkätty, että ne on niin kuin 3 parasta tällä hetkellä. Ja mä oon henkilökohtaisesti sitä mieltä, että jos noin 3 laitettaisiin ottelemaan vastakkain, niin Topuria voittaisi ne kaikki. Voi olla. Se pystyottelu on ainakin semmoinen, missä Topuria vie pidemmän korren. Sitten paini on sitten eri juttu, että saadaanko Topuria selällään ja sitten tapettuu se homma siellä. Mutta mä kallistun kanssa, koska on latinoverta ja muutenkin jotenkin, mähän ränkkään mun vapaaottelijat, miten niin kuin siistejä tyyppejä ne mun mielestä on. En välttämättä niin kuin, että onko ne maailman parhaita, mutta Topuria kuuluu myös mun siihen, niin kuin, että mä fiilistelen sitä ukkona. No jos mietitään sitten niinku kaikki vapaaottelijat kautta historian, niin kuka on sun mielestä kaikkien aikojen paras vapaaottelija? No kyllä joutuu sanoa, että GSP, kyllä se oli, ja sitä fanitti silloin itse aikoinaan. Ja okei, saako sanoa 2? Anderson Silva, se on kans, se pysty oli jotenkin sitä ihannoi silloin, se oli jotenkin maagista. Ja mä oon samaa mieltä, mä ehkä itse laittaisin, että se on niinku taidollisesti niin kuin ne on GSP tai sitten John Jones, mutta mua jotenkin vähän niin kuin, Jones on vaikea sen takia, kun se on jäänyt steroideista kiinni ja silloin noit, tiedätkö kaiken näköisiä outoja, ei-vapaaottelullisia juttuja. Niin jotenkin sanotaan, että Jones ilman dopituomiota olisi mun mielestä kaikki aikojen paras, mutta koska Jonesilla on se, niin mä rankkaan GSP kanssa edelleen. Että se on niinku hyvä. No kuka on paras suomalainen vapaaottelija kautta historia? Kautta historian? No se on Makvan, se on menestynyt parhaiten. Ootko sitä mieltä? Mä oon samaa mieltä. Se on niinku mun mielestä, mun mielestä se on ihan selkeä. Tuosta ei ole edes mitään debattia, että Makvan on saavutuksiltaan kirkkaasti paras ja menestyneen suomalainen vapaaottelija. Mutta jos puhutaan taidollisesti. Niinimäki. Mä oon kyllä kans samaa mieltä, että Tom Niinimäki, turkulainen kundi, niin Stoneface, sopii muuten hyvin sille se nimi, niin se on mun mielestä kans niinku taidollisesti kaikki aikojen paras suomalainen. Et harmi, että UFC:ssä ei tullut aikanaan ihan sitä menestystä, mitä odotettiin, mutta se on niinku noin. Tän hetken ottelijoista, kuka on paras suomalainen? Niin kuin ylipäätään, siis meillähän ei ole UFC:ssä nyt. Ei ole UFC, puhutaan siis suomalainen vapaaottelija, kuka on sun mielestä paras? Kyllä mä sanoisin, että Abba. Se on just niin monipuolinen ja se on jotenkin, joo. Tosta me ollaan samaa mieltä. Mä oon niinku, et mun mielestä se debatti on niinku 3 vaihtoehtoa, on Omran Shaban, Omar Tugarev tai Abdul Hussein, ja mä oon ehkä niinku samaa mieltä, että Abba on noista tällä hetkellä se kärkiäjä, että se on niinku, jotenkin sen siinä vapaaottelupelissä ei ole niin kuin mun mielestä mitään heikkouksia. Et se on hyvä pystyssä, se on hyvä matossa, hyvä pystypainissa, hyvä kondis, nopea, taitava ja niin kuin, aika semmoinen aukoton peli. Kyllä. Joo, mä oon täysin samaa mieltä. Jep. Mut hei. Semmoinen yksi nimi pitää nostaa, mä en tiedä, Sunny Branfors, niin kuin naisista. Siinä on Mä veikkaan, että siinä on tyyppi, joka menee kans pitkällä ja ihan UFC-oville asti veikkaan. Joo, mä oon samaa mieltä, että Sanihan on siis ammattilaisena vielä melko kokematon, että 1 ammattilaismatsi, siitä hieno keskeytysvoitto, mutta Sani taitaa olla amatöörinä, onko peräti, se on 2-kertainen Euroopan mestari ja 3-kertainen maailmanmestari vai toisinpäin? Joo, niitä mitskuja on, ja sitten kun niin kun tiedetään, että naisten taso on, tai että naisena on aavistuksen verran helpompi päästä UFC:hen.
sanoisin. Niin ottelijoita on vähemmän. Niin, ja noi, ketä on tuolla niin kuin IMMAFin kansainvälisessä EM- ja MM-kisoissa, niin siellä ne niin kuin toppiukot on, ne on jo, niin akat on, hyvä onneksi sä korjasit, hyvä, niin ne on niin kuin ammattilaistason ottelijoita jo, mä veikkaan, että mennään ainakin johonkin isoon organisaatioon aika piahkoon, voisin luulla Sanin kanssa. Joo. Mä oon samaa mieltä ja siis samalla tavalla kuin että Makvan on menestyneen ammattilaisvapaa-ottelija Suomessa, niin se on myös kiistatonta, että Sani on niin kuin kaikkien aikojen menestyneen amatöörivapaa-ottelija, että ei tommosia merittejä ole kellään. Ja odotan kyllä kovasti, että Sani saadaan taas uudelleen häkkiin. Nyt on vähän venähtänyt ikävän pitkäksi toi ottelutauko. Ja mun käsittääkseni vielä ei ole mitään loukkaantumisikaan, että ei ole vaan yksinkertaisesti sopivaa ottelua löytynyt. Et toivottavasti joku näistä isoista suomalaisista tapahtumista saa kiinnitettyä Sani, niin nähdään hänet vielä siellä. Taisi olla joku päivitys IG:ssä mun mielestä eilen vai toissapäivänä, että olisi jotain matsiuutisia tulla, niin Venä on kanssa innoissani, että missä ja ketä vastaan ja milloin. Joo, mun pitää käydä kaivaa, koska mähän on vapaa-ottelutoimittelija. Ei toimittaja, vaan toimittelija. Eli mulla ei ole mitään ammatillista vastuuta eikä osaamista, mutta mä oon vaan kiinnostunut aiheesta, niin, katsotaan mitä tulee. Mutta hei, kiitos haastattelusta. Kiitos treeneistä. Ja tuutte näkemään Markusta varmaan näillä mun pätkillä tässä jatkossakin, kun valmistaudutaan tuohon matsiin. Ja, heittäkää teidän omat kommentit tuohon alle. Eli kaivataan vastauksia. Kuka on kaikkien aikojen paras vapaa-ottelija? Kuka on tämänhetkinen paras vapaa-ottelija? Kuka on paras suomalainen tällä hetkellä ja kuka on kaikkien aikojen paras suomalainen? Siinä alkaa olla jo aika monta kommenttia, mihin kaivataan vastausta. Joo, ja voi laittaa myös mut siihen, että kaikkien aikojen paras suomalainen. Ja suunnilleen paras. Ainakin paras coachi. Joo, siis se pitää sanoa, että siis ihan oikeasti, kun me ollaan treenattu yhdessä, niin se on tietysti eri asia back in the days, mutta nyt kun on ollut sun valmennuksessa, niin sä vedät kyllä niin kuin todella hyviä treenejä. Jos on niin kuin kiinnostusta yksityisvalmennukseen vapaa-ottelun saralla, niin ottakaa oikeasti Markukseen yhteyttä. 21.3. Immun Fight Club illassa, niin näette mitä tämmöisestä, mä oon varmaan jo kehäraakki. Niin, että mitä tämmöisestä vanhasta kehäraakista saadaan aikaa siihen matsiin, niin ei muuta kuin palaillaan. Treenit meni tänään ihan hyvin, että mulla oli tossa eilen oli vähän semmonen niin kuin kropas tukkonen olo, niin Markus sanoi mulle, että pidetään huili, mä kävin hieronnassa ja tänään oli sitten taas semmonen aika niin kuin irtonainen fiilis jopa. Et hieroja ei ottanut eilen kauhean kovaa, niin oli ihan jees setti. Nyt sitten mennään lounaalle raapiin joku geneerinen susibuffetti, oli painot niin alhaalla, että voi ottaa muutaman nigirin tohon kylkeen ja sitten käydään tosiaan parturissa. Käydään tossa Hertsissä, siellä on mun vakiomesta, niin pääsette näkee, että missä mä käyn saksimassa tukkaani. Sulla on kato hybridi, joo. Mä mietin, että mä saan. Tuli mieleen tossa noin, mä oon miettinyt paljon niin kaikkia flashereita, meidän yhteisiä kokemuksia, niin silloin kun mä saan ajokortin, niin muistatko sä? Vitsi, sä voit itse kertoa, minkälaista oli olla kyydissä. Mä jotenkin muistan, että sä teit tosi paljon semmosia äkkijarrutuksia. Ja sit sä raivosit ihmisille. Joo, ja sit mä vedin ihan perseeseenkin täysin jarrut lukkoon. Siihen muistan, sulla hajosi naama. Ja sit teknomusiikki, se oli toinen. Jo sitä mä en kestänyt niinku ollenkaan, se house ja teknomusiikki. On sit se, että kun on näitä stagaloita ja somehuutelua ja tätä niinku sirkusmeininkiä, niin on se nuoriso, että miltä se näyttää niitten silmissä, kun ei tajuta, tai ettei tajuta, että nyt se tie tonne ei ole noin helppo, niin kuin, että sä vaan oot yhtäkkiä jäähallilla matsaamassa ja sulla ei ole yhtään mitään matsia ja kamppailunkaan mitään tekemistä, niin se on vaikea mulle niin kuin jotenkin välillä hyväksyä. Ja myös itse urheilijana niin kuin se, että se on niin kova duuni, minkä sä teet, että sä pääset tonne parrasvaloihin. Mutta sitten myös niin kuin se, että mä ymmärrän sen täysin ja mä oon tosi iloinen, että vanhat kollegat saa kunnon korvauksen niin kuin pitää noista matseista. Niin. Jos se on se, niin kun, jos mun pitäisi valita, niin se olisi tosi vaikea. Niin kun, se olisi tosi vaikea, koska just se, että sitten, niin, se vääristää. Niin jotenkin ehkä semmoinen, että
että kun äijäkin on otellut niin kuin Keitsin pääottelussa jollain tyyli tonnin palkkiolla, niin siitä ollaan tultu aika niin kuin pitkä tie. Mä koen, että niin kuin itsessään tämmöisillä niin kuin somematseilla ei ole niin kuin mitään käyttöarvoa. Niin kuin pelkästään niiden takia ei kannata mitään tehdä. Mutta jos ne on ne, millä me saadaan ihmiset katsomaan niitä oikeita ammattilaisvapaaottelijoita, niin silloin se kannattaa tehdä. Kyllä. Se on niinku... Jep, samaa mieltä, koska mun mielestä niin oikeat urheilijat, niin ihan sama mikä se laji on, mutta jos sä teet sitä niin huipputasolla, niin kyllä siitä kuuluu saada korvaus. Niin. Jos se on nyt joku yksittäinen somematsi, mikä mahdollistaa sen, että me pystytään suomalaisille huipuille maksaa 5-numeroisia summia palkkioita, niin se on niinku ehdottomasti hyvä juttu. Ja mun mielestä se lopun perin niin kuin pitääkin, niin sataa niiden niin kuin ammattilaisten laariin. Ja se on ehkä sitten se vastuu, niin kun mä mietin sit niin nuoria ja kun tekee nuorisoduunia ja näkee paljon juttuja, niin se on ehkä sitten niin urheilijoiden ja varsinkin huippu-urheilijoiden niin oma vastuu, että miten ne sitten niin loppupeleissä tuo itsensä esille ja mikä on ja mä ehkä niiden vastuulla sitten. Niin se on ehkä siis silleen, suomalaiset on ylipäätään tosi huonoin niin kuin markkinoimaan itseään, niin se on mun mielestä jotenkin niin kuin kauhean virkistävää nähdä, että suomalaiset vapaa-ottelijat justiinsa niin kuin Teo ja Abba ja Omar ja Omran on nyt alkanut tekemään niin kuin omaa sisältöä. Niko Aikonen on alkanut tekemään, digannut sikana sen videoista. Joo, se on hyvä, mä tykkään. Se on hauska. On muuten myös hyvä ja potentiaalinen kundi ottelijana. Sille toivotaan myös kaikkea hyvää. Tekisit, niin se, että nyt lähdetään yrittämään ja niin kuin ymmärretään, että tuo somessa pitää olla, niin se tekee mun mielestä tosi hyvää. Se on nykymaailmaa. Se on myös niin kuin, että me mennään eteenpäin ja kaikki kehittyy ja muuttuu. Niin. Mutta joo, siinä on ehkä itsellä tiettyjä niin kuin arvomaailman kysymyksiä sitten, niin kuin, minkä kanssa sitten niin kuin kamppailee, vaikka ne ymmärtääkin, niin kuin, että miksi ne johtuu. Ja on hyviä puolia ja huonoja puolia, mutta niin. Kiitos. Ei niin justiinsa. Mä menen varmaan ehkä ottaa joku matkajuoman, kun mä menen tonne. Iso olut. Joo. Hei, oli kiva. Hyvin vedetty. Kiitos, oli mukava nähdä uudelleen. Jes, kiitti. Moro. No niin. Moro, mukava nähdä. Samoin Rui. Aina. Ja kahvia maistuu. Mä just... No joo. Joo. On tästä mun parras vielä, tiedätkö vähän matkaa tuohon sun partaan? Joo, toi on tosiaan toi paikka, missä mä käyn, niin se on Diaspora Helsinki, se on tossa kauppakeskus Hertsissä, Herttoniemessä ja Ravando, se mun parturi, niin se on leikannut mun hiuksia tässä semmoisen vuoden verran ja sinne on jäänyt semmoiseksi vakkariksi, se on hyvä tyyppi ja tekee siistiä jälkeen, niin on tullut käytyä siellä. Sanotaan, että varmaan niin tälle videolle ei enää saada mahdutettua, mutta tänäänhän mulla olisi sitten Ylellä mennyt pahaksi porukan kanssa taas live-sisältöpalaveri ja sitten illalla me mennään tohon Gogin Kantabaari-liveen, onpas vaikea sanoa, Gogin Kantabaari-liveen, se on tuolla Vantaan Tulisuudelmassa ja siinä on koko illaksi hommia. Mutta mitä mieltä olisitte sellaisesta, kiinnostaisiko päästä messiin katsoa, että minkälainen on kuvauspäivä Ylellä, että kun mennään tekemään sinne pari jaksoa mennyt pahaksi podcastiin, niin miten se homma pyörähtää läpi. Laittakaa kommentteihin ja jos tulee tarpeeksi monta kiinnostunutta, niin kuvataan ihmeessä semmonen pätkä. Mä oon tuolta meidän tuottajalta pyytänyt luvan jo siihen, että saadaan kuva, jos sauma tulee, niin se on very good. Mut kiitos kaikille, jotka jakso olla tässä videossa loppuun asti messissä. Ei muuta kuin
painakaa tykkäys tälle videolle ja laittakaa kanava seurantaa ja kommenttikenttää, jos tulee mitä tahansa toiveet näiden videoiden suhteen, niin heittäkää sinne. Ja jos teillä ei ole mun tilit vielä Instagramissa ja TikTokissa seurannassa, niin ottakaa ihmeessä sieltäkin. Niin palataan ensi videolla. Ja kukaan ei kommentoi, että kädet oli alhaalla, koska ne pysyy ylhäällä hyvin. Kädet pysyy tänään hyvin ylhäällä, paremmin kuin pitkään aikaa. Jes, ei mitään, palataan. Moro!